No niin, ja oikein hyvää huomenta. Kello just vaihtui 11, eli VL-palkintojen aika nytten sekä Rivals-palkintojen aika. Ja tosiaan nopeasti tästä katsotaan, että mitä mä haluaisin sieltä, niin mä haluaisin ehdottomasti Sonin. Se on ainoa, mitä lähdetään todella hakemaan. Mulla on Harry Kane, mä pitää muuton pelin pelasin. Ei kyllä kovin hyvältä vaikuttanut. Näillä statseilla olisin ottanut paljon enemmän, mutta ehkä se oli alkukankeutta. Rashford kelpaisi totta kai, koska no, se olisi upgrade. Ja sitten Bruno Fernandes kans kelpaisi. Mutta muuten ei ole oikein semmoisia tiettyjä, mitä haluaisin sieltä. Ja joo, kyllähän tämä on hyvin, hyvin mielenkiintoista nähdä. Mä pelasin tosiaan G3:lle. Olisi pitänyt ehkä pelaa G2:lla, mutta mä en vaan jaksanut. Ja joo. Mennään katsomaan, ei kai tässä muuta auta. Ja. Okei. Mä toivon, että mun toinen pikki ei tuolla tämmönen. Ois todellakin näköjään pitänyt pelaa siihen G2:een. Joo. No, ei kai siinä. Nää oli kyllä aikamoinen pettymys, jos nyt ihan todella. Ja joo, no paketit saa näyttää sitten, että mistä ne otetaan untradeablet, ihan vaan että saadaan kamaa klubiin. Ja tosiaan pahoittelen siitä, jos taustalta mahdollisesti kuuluu jonkinnäköistä melua. Täällä on, missä mä asun, niin täällä on ollut remonttia koko aamun aikalain. Ja ollut aikamoista meteliä täällä, mutta ehkä ne meni just nyt safkikselle tai jotain, kun tässä on nyt hetken hiljasta. Mutta nyt tosiaan metsästetään niitä valioliigatotseja paketeista. 285. Nice, nice. Kelpaa aina. Ja tosiaan saa nähdä nytten, että miten saan noita katsojien paketteja. Paketteja ja pikkejä tai jotain. Ja niistäkin tulee sitten videota, jos mä saan niitä vain mahdollisimman paljon kasaan. Viime viikolla oli elite-palkinnot mulla, tai siis ei mulla, mutta siis mun katsojalla, jotka mä avasin, mutta mun Elgato päätti sitten olla toimimatta, joten mä en niitä sitten videolle saanut, ja se ärsyttää mä edelleen. Otan nämä megaset tästä pois. Nämä on tradable, eli täältä kelpaisi sitten jotkut hyvät nostot, mutta ei ainakaan tästä tule muuta kuin taulut. 283 aina ihan jees. Oho, ei mun tätä pelaajaa pitänyt heittää. En mä tiedä, noita kaikkia sopimuksia katosta heittää pois. Sais kyllä jotain nostoja tulla, muuten musta tuntuu pahalta. Mä yleensä en tykkää julkaista mitään semmosia videoita, missä mä en saa mitään, mutta ehkä nää totsin aikas nää pikki ja nää. Hei, sieltä tulee Volkot, sieltä tulee tots pelaaja meille. Oisko valioliiga? Ei taida olla. Elikkä tämä on. Mikä? Ei, meni feikki. Sun mielestä tää nyt ihan selvästi sumuttunut valkoiseksi se flaresi lopussa. Alan tulla sokeaksi selvästi. Kohtalaisen nolosti. 2000 peliä kokemusta tässä pelissä, mä en tunnista vieläkään jotain totsi flairi. Ai ai ai. 4 55K-pakettia jäljellä. Näistä kyllä voisi ainakin jotain odottaa. Yleensä näin kyllä kovin kummosia ole. Mutta tauluja on kyllä ihan hyvin lykkinyt. Jos jotain. Ja duplikaatteja lykki ainakin saman tien. Joo. Ja tosiaan kommentoikaa alle, että mitä te saitte pikeistä. Siis oikeesti noin mun pikit oli aivan käsittämättömän huonoja. Ja tää on ihan tavallinen walkout. Mua ei kiinnosta. Kato, kun tää joku Ronaldo ei onnistunut. Niin siis, kommentoikaa, että mitä te saitte oikein pikeistä, koska mä haluan tietää, että oliko mun pikit ainoat, jotka oli noin älyttömän huonot.
Ja todennäköisesti ensi VL kyllä tulee mahdollisesti pelattua kyllä sillä sinne G2 asti, että saa väkisin sen pääliigan totsin. Mä ajattelin, kun aikaisemmissa peleissä niin on kyllä saanut ihan, että ei ole noin käynyt. Mutta joo. Hei, taas ja hyvä paketti. Inform ja 8584. Ihan jees, ihan jees. Sieltä ei sitten paljon muuta tullutkaan. Kaksi pakettia taitaa olla jäljellä. Vähin käy ennen kuin loppuu. Ja ei walkouttia, ei tule, ei tule, ei, ei sitten millään. Onko meillä ollut yhtäkään pakettia, mistä ei ole tullut tauluja? Se, että 8-5 taas. Näitä lykkii kyllä koko ajan. Siitä 5-5. Mutta ei kyllä siis, ei kyllä juttu ei nyt lennä tähän aikaan kauhean paljon hyvin. Siis yöllä katsoin NHL. Mä en tiedä katsoinko täällä moni jääkiekkoa, mutta siis oli Rangers vastaan Capitals. Niin siellä oli kunnon joukkotappelut ja kunnon niin kuin old time hokia. Ja sitten tietenkin remonttimiehet aloitti 7:00, niin ehdin ehkä siinä semmoisen 2-3 tuntia nukkumaan. Eli anteeksi, jos on vähän väsyneempi video. Ja me saadaan sitten ainoa tauluton paketti tästä viimeisestä isosta paketista. Ai, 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 ai. Nyt ei voi kyllä muuta sanoa kuin, että nyt jäi kyllä aika lailla luu käteen. Eikä kyllä vahvistuksia jengiinkään tullut. Nyt on kyllä, nyt täytyy kyllä sanoa, että nyt kyllä tuntuu vähän pahalta. Vähän pahalta tuntuu, ei niinku, ei paljon tämmöistä lämmitä mieltä. No, mutta ei voi mitään, ei voi mitään. You get what you get and you don't get upset, joku viisas mies näin sanoo. Mutta tosiaan, pahoittelut siitä, että ei ole nyt mikään kauhea energinen video. Mutta tosiaan, kiitos katsomisesta ja kommentoikaa, muistakaa kommentoida alle. Mä haluan tietää ehdottomasti, mitä te saitte pikeestä ja muutenkin. Jos on jotain muuta kivaa kommentoitavaa, niin kommentoikaa ihmeessä. Kommentit on aina kivoja ja joo. Kiitos katsomisesta ja hei hei!